Moi. Mulla on kysytty nyt muutaman kertaan, että mikä siinä vapaasukelluksessa viehättää. Ja en mä tiedä, osaanko vähän sanoa sitä, mutta ainakin siinä, että kun lähtee sinne syvyyssukellukselle, tai kun tehdään niitä syvyyssukelluksia, niin vapaasukelluksessa yleensäkin on tosi tärkeää se, että sä oot tosi rento, kun sä sukellat, koska mitä rennompi sä oot, niin sitä vähemmän sä kulutat happea. Ja se, että se rentous tarkoittaa myös sitä, että sä tavallaan niin kuin tyhjennät sun aivot kaikista ajatuksista siinä, kun sä lähdet tekemään sitä suoritusta. Ja mä oon kokenut, että siinä kun mä lähden siitä pinnalta, kun mä käännyn, mulla on joku tavoite, että nyt mä haluan mennä vaikka sinne 20 metriin asti, niin mä tein alkuun paljon sitä, että mä olin tosi hätäinen ja on vieläkin hätäinen. Ja sitten niin kun mietin liikaa sitä, että mihin asti mun pitää mennä ja pitää päästä sinne, mutta nyt on vähän pystynyt kehittymään siinä, että kun sinne lähtee, kääntyy ja lähtee sukeltaan, niin sitten kun saa sen alun käännöksen tehtyä ja potkastua itselleen sitä vauhtia, että lähtee vajoa, niin siinä keskittyy niin täysillä siihen, mitä tekee, että niin kun oot vaan, että niin kun mä vaan meen ja sitten mun ei tarvitse pitää silmiä auki. Mä tiedän, että sit jossain välissä, jos mä pidän siitä köydestä kiinni, niin siinä tulee se, että nyt mä oon niin kun siinä, mihin piti mennä. Tai sitten jos mä pidän köydestä kiinni, niin sitten mulla on siinä semmoinen turvanaru, lifeline, mikä sitten viimeistään niin kun pysäyttää. Mutta eli se ei ole niin kuin, mä voin vaan ihan vaan olla ja niin kuin upota. Sitten siellä syvyydessä, kun on siellä Suomessa, kun on pimeätä ja kylmää, niin sä oot siellä ihan yksin. Se ei kuulu mitään ääniä. Se ei oikein näy mitään, siellä näkyy vaan sitä vettä. Ja sekunnit tuntuu tosi pitkiltä. Mutta sitten tiedät, että nyt mulla on vähän semmoinen tunne, että mä haluaisin hengittää, mutta mä oon täällä 20 metrin syvyydessä, mä en voi hengittää. Oot siinä ehkä vielä hetken ja sitten lähdet pintaan. Ja sitten kun sä lähdet pintaan, niin siinä jossain kohdassa turvasukeltaja tulee sua vastaan, yleensä noin puolessa välissä. Sä tiedät, että okei, nyt mä oon puolessa välissä. Se tunne siitä, että pitää hengittää, voimistuu. Mutta sä tiedät, että mä en voi hengittää, vaan että nyt mun pitää vaan mennä tää loppu. Ja sitten kun mä pääsen pintaan, niin mä voin hengittää. Ja siinäkin edelleenkin, vaikka on semmoinen tunne, että nyt olisi kiva hengittää, niin yrittää vaan niin kuin mennä mahdollisimman rauhallisesti. Sitten kun pääsee pintaan, niin mulla on semmoinen vähän niin kuin euforinen olo. Mä oon voittanut taas itteni, mä oon kyennyt hillitseen itseni, mä oon niin kuin kyennyt pitää mun tunteet ja ajatukset kurissa, että mä oon saanut tehtyä sen sukelluksen. Sitten se on vähän sama, että kun pituussukelluksessa, kun mä lähden, niin mä yritän olla mahdollisimman rento. Siinä pitää tehdä uintiliikkeitä, niin mä yritän tehdä ne mahdollisimman rauhallisesti ja kevyesti. Ja nyt ainakin kun altaassa, kun on sukeltanut pituutta, niin siinä lähinnä vaan pistää niin kuin katseen sinne altaan pohjaan ja katsoo niitä laattoja ja koittaa olla ajattelematta yhtään mitään. Ja kun mä pidän kädet edessä, niin mun ei tarvitse edes katsoa, että koska mä oon siellä päädyssä, vaan mä tunnen sen sitten, kun mä tuun siihen päätyyn. Se on semmoista niin kuin tosi sellaista nollaavaa, että sä oot siinä sen minuutin, 1,5–2 minuuttia ehkä maksimissaan, niin tavallaan ajattelematta muuta kuin sitä, että mä teen nyt tätä, mä menen tässä nyt rauhallisesti eteenpäin ja sitten kun mä oon perillä, niin mä oon perillä. Sitten mä voin hengittää. Siinä pitää niin kuin sietää sitä epämukavuuden tunnetta, mikä tulee siitä, kun ei saa hengitettyä. Se tulee siitä, kun hiilidioksidia rupeaa kertyä vereen. Sitä oppii sietään koko ajan enemmän ja enemmän. Ja sitten tulee niin kuin koko ajan, kun pääsee vähän pidemmälle, niin tulee aina semmoinen voittajafiilis. Ja sitten on vielä se, että kun pidetään sillä staattisesti henkeä, eli ollaan siellä veden alla ja ei liikuta, niin mä oon vähän sillä lailla ollut, että onko tämä mun juttuni. Mutta nyt tässä muutama päivä sitten oli semmoinen tilanne, että mä pääsin kokeilemaan sitä ihan sillä lailla niin kuin tosi hälyisessä ympäristössä. Ja mä olin pinnalla, mun kasvot oli vedessä, mä laitoin kellon päälle, vedin keuhkot sitä ennen täyteen ilmaa ja koitin vähän rentoutua. Ja laitoin kellon päälle ja sitten mä vaan olin. Ja mä onnistuin blokkaamaan kaikki ne äänet ja sen hälinän siinä ympärillä niin kuin mun ajatuksista. Mä en ajatellut, että törmääkö joku mun kohta tai mitä tapahtuu kohtaamatta, mä oon vaan tässä hetkessä. Mä keskityn vaan siihen, että mä tyhjennän mun pääni. Mä en ajattele mitään ja mä vaan oon. Sitten jossain kohdassa mä ajattelin, että se varmaan tuli siinä minuutin kohdalla, niin rupesi tulemaan semmoinen olo, että nyt olisi kiva hengittää. Mä ajattelin, että ei mun ei nyt tarvi hengittää. Ja sitten mä vaan olin siinä ja mä en tiedä, koska mä olisin ollut niin rento, kun mä olin siinä hetkessä. Ja mä en tiedä, kauanko mä olisin voinut siinä olla.
koska sitten mun lapsi tuli ja läppäs mua ja sanoi, että nyt pitää mennä ja sitten piti lopettaa. Mutta tavallaan niin kuin edelleenkin, vaikka siitä on jo pari päivää aikaa, niin mulla on edelleenkin se, että mä niin kuin muistan sen, kuinka rento mä olin. Eli tavallaan se, että siinä saa semmoisen niin kuin rentouden ja euforian ja itsensä voittamisen tunteen, mitä ei niin kuin, en mä muista, että olisi tullut niin kuin mistään muualta. Ja kun mä oon tämmönen menijä, niin sitten se on opettanut mulle tosi paljon rauhoittumista, tosi paljon rentoutumiskeinoja. Mä pystyn niin kuin nykyään 10 sekuntissa rentouttaan itseni tosi hyvin, koska sitä on joutunut harjoittelemaan vapaasukellusta varten. Mä kerron mielelläni tästä asiasta lisää, koska mä oon aivan innostunut tästä lajista. Mä oon niin kuin täysin rakastunut tähän lajiin ja mä viihdyn siellä veden alla niin kuin todella hyvin. Mä oon aina tykännyt vedestä. Mä oon tykännyt pienenä uida paljon. Mä laitesukelluksen aloitin 2009, vaikka mä oon tietyllä tavalla pelottanut se pinnanalainen maailma, mutta nyt huomaa, että se ei pelota mua enää. Ja mä oon siellä pinnan alla, niin kuin, se on niin kuin melkein parasta ikinä. Se on niin kuin ihan mieletön fiilis, mikä siellä tulee. Mä niin odotan, että mä pääsen sukeltaa enemmän ja tekemään pidempiä vapaasukelluksia ja ehkä vähän syvempiäkin vapaasukelluksia. Että 30 metriä olisi semmoinen seuraava kiva tavoite, mihin ei siis tosiaankaan ole tarkoitus päästä niin kuin tämän vuoden aikana, mutta sitten joskus.